Minä istun tässä Jutilan Aaron kanssa. Aaro asuu tässä Haukijärven rannalla Patukan takana. Aaro on vissiin 80 vuotta täyttänyt. Sä melkein muistat vissiin 75 vuotta vanhoja asioita, niin tässä jutellaan vanhoista asioista. No niin, minä tässä nyt juttelen vähän mitä muistan. Muistan nyt kaikista vanhimman asian, mikä on päähäni jäänyt, isän kuolema. Minä olin 4 päivää vaille 3 vuoden, kun isä kuoli maaliskuun 30. päivä ja minä täytin 4. päivä huhtikuuta 3 vuotta. Ja aamulla, kun minä makasin äitin kanssa samassa huoneessa, kun äiti hoiti, kun isä sairasti keuhkotautia. Ja aamulla äiti meni kahvinkeittoon, niin hän huusi, että Sandra, tuuppas koittoon minun jalkani, että ne on ihan kylmät reiän juureen asti, että minulle tulee lähtö. Ja no äitihän koitteli ne ja sitten hän laittoi niin, että me lapset olimme hänen sänkynsä vieressä rivissä nuorimmasta vanhempaa järjestyksessä ja isoäiti ja äiti sitten meidän selän takana. Hän käistä pitäen sanoi jokaiselle hyvästi. Ja tämä oli 8 ajossa aamulla ja 10 aikana isä kuoli. Ja ihan selvällä järjellä hän puhui. Ja sitten en muista, en hautajaisia, en yhtään, mutta sitten kesällä samana kesänä otettiin valokuva. He olimme portaalla, minä istun äidin sylissä ja nuorin siskoni isoäidin sylissä. Ja vanhemmat veljeni sitten seisoivat. Ja tämä jäi mieleeni, kun se valokuvan ottaja oli musta huivi päässä kun se otti, että sitten muuta taas ei pitkiin aikoin. Miksei niitä kaikkia tapahtunut, mutta tämä oli tästä asiasta niin, että minä en muuta muista. Mutta sitten muistan tässä nyt yhden asian, kun ensi kerran olin propsimetässä, olin 9-vuotias ja avojalon, kun ei ollut kenkiä. Se oli syyskuussa ja muistan 30 vuotta sen parkkuukannon, minkä päässä parkkasin ensimmäiset purilat. Ja sitä aina katunut, että kun en sitä hakenut ja tallettanut muistoksi, mutta se on nyt aikoja märännyt pois. Joo. Niin se oli 3 vuoden, kun se niin, isäs kuoli. Se oli muistat sen, joo. 4 päivää vaille. Joo. Joo. Ja 4 teitä jäi ihan pieni. Niin, 4. Joo. Vanhin oli 6-vuotias ja nuorin 1,5 vuoden. Joo. Eikä ollut mitään avustuksia. Joo, ei ollut lapsilisiä. Ei mitään, täytyy ruveta heti vaan. Ja eikä kouluun puheestakaan. 18 päivää mä olen käynyt kouluun. Joo. Niin, mutta läpi on maailman mennyt. Joo. 90 on. Ja lukemaan oot oppinut. Ja joo, hyvä oot lukemaan. ja hyvä on kirjoittamaan ja lukemaan myöskin. Joo. Joo. Minähän kiertokoulua kävin sen 18 päivää, niin oli Kauhajoelta, en muista sen nimi, oliko se Kestilä vai mikä sen sukunimi? Missä se piti sitä? Täällä Latukassa, siellä Eistuvassa tuolla talolla. Joo. Niin se sanoi sitten, kun se antoi todistuksen, niin sanoi, että on paha, ettei tuommoisella päällä saa käydä koulua. Kun kaikki opin, minä opin yhteenlaskun, vähennyslaskun, jakolaskun, kertolaskun ja vielä ikäkausilaskun. Kaikki opin ja kirjoitus oli kyllä niin hyvä, että se käistä pitäen opetti kirjoituksen. Joo. Joo, ja mulla on vieläkin hyvä käsiala. Joo, kyllä. Joo, se ei tule koulun käyntiin se käsiala, se on, joka on luonnostaan hyvä. Niin.
Voi niitä olisi niin paljon semmoisia vanhoja metkuja, kun vaan jaksas se muistaa. Niin no, nyt se on. Saa ruveta puhumaan. Joo. No niin, tässä nyt oli pikkuinen paussi. Niin puhun tuosta sitten mitä hommattiin. Metsätöitähän sitä joutui tekemään talvella ja tästä suoraan tuonne Purmolle niin kuljettiin, minäkin olin silloin noin, olisinko ollut 13 vuoden. Ja vanhin veli oli mua 2 vuotta vanhempi, sen kanssa porukassa hakattiin. Ja eihän sitä paljon päivässä tullut, mutta kumminkin. Ja sen verran, että kahvirahat tuli. Ja näinhän se joka talvi. Ja sitten lintuja pyydettiin ansolla, kun ei pyssyjä ollut. Ja jäniksiä ja kalastettiin kesällä, ongittiin ja sillä tavalla. Ja lintujakin, ja niitä sai silloin, niitä olikin, mutta kun nythän ne on tuo riistanhoito, joka vie kaikki linnut nykyisin, että kun kaikki rauhoitetaan, petoeläimet ja haukat ja kaikki, niin nehän syö kaikki nuo näätät ja villiminkit, ne syö kaikki riista. Oliko kuule hirviä silloin? Ei, hirviä. Yhdet hirven jäljet yhtenä talvena puhuttiin, että tuolla tästä noin 4 kilometriä tuolla Purmon puolella on mennyt hirvi. Niin Joo. asiasta tehen koko tämä perukka, 20 meitä täällä silloin aikana asui täällä Latukassa, näitä kersoja, lapsia, niin asiasta tehen lähdettiin katsoa hirven jälkiä. Joo. Joo. Ja nyt ammutaan, niin kuin tänä vuonnakin 90 on kaadettu Övijärveltä. Niin, nyt. Joo. Joo, mutta ne tuli tänne hirvet nykyisin tämän sodan aikana. Kaarit siellähän, niitä oli tuolla jatkosodan aikana, niitähän oli tuolla Itä-Karjalassa, niin herran tähden hirviä. Että joo, mutta ei silloin aikana hirvenjälkiä, ei puheesta. No minkälaista tavaraa tehtiin metässä silloin? No se oli 6-jalkainen ja 9-jalkainen ja sitten metrinpaloja ja... Kuorittiinko ne metässä vai vasta? Kuorittiin metässä, mutta sitten kun pakkaset talvella tuli, niin sitten parkkipäällä. Joo. Ja keväällä rannassa parkattiin. Joo. Joo. Ja se oli sitten uitossa. No se oli uitto, kun minä rippikoulusta olin päässyt, minä en varmaan muista, olinko minä 16 täyttänyt, kun mä ensi kerran menin. Ja tuo Jaakko Niivilä oli itse pääherra, oli häntäpään pomona, jälkipään pomona, niin mentiin ja se piti sitten minut semmoisena koekaniinina. Kaikki kun piti lähteä hakemaan tavaraa miehillekin, ruokaa ja tupakkaa sillä tavalla, niin niitä olisi ollut miehiä, jotka olisi lähtenyt, mutta ei. Se oli minä, joka lähdin ja Jaakko antoi rahan. Ja minun täytyi sitten ottaa miehiltä maksu ja tilittää sitten vasta Jaakolle. Joo. Että se oli semmoinen, se oli jantti. Ja rahat piti täsmätä. Niin, että niin. Se kokeili miehen, että minkälainen se on, että rehellisyyttä. Joo. Joo, mutta kyllä minä sain hyvän lausunnon Jaakolta. No miten silloin tuluvan aikana, kun se uitettiin keväällä? Niin tuluvan. Tuluvan aikana, niin vai? No voi, kun tässä sanotaan nyt Salamesta, kun lähdettiin, tämä Myllyjärven kyvötkin oli kaikki täynnä puuta. Se oli kuule kova, voi. Häntäpää jälkipäässä. Niin, kun se levesi, kun se oli... Niin, kun se levesi kaikki ympäri. Voi herran se. Muistan yhden tapauksen tässä Sandvikin yläpuolella kanssa, oli sama uitto justiin. Kun mentiin yöllä, tuossa Sandvikin kosken yläpuolella, niin mentiin siinä, ja oli vettä kyöt täynnä, ja Kivijärven kylästä tuo Koiviston Matin poika, oliko se Vilho vai mikä se on, en muista sitä. Mikä se nimi? Se kuoli Kokkolassa hiihtolatulle, tässä ei kauan olekaan. Oikein monia vuosia. Niin savikuoppa siellä niin, ja sillä oli tupakka suussa, niin se meni niin, että
semmoinen pöllä savupölly näkyi siitä, kun se meni ihan pohjaan asti, niin se oli niin lyhyt mies silloin vielä ja nuori oli. Se on, minä luulen minua nuorempi. Joo. Niin ei muuta kuin heti taloon. Siitä nyt ei ollut kuin puoli kilometriä taloon, niin Jaakko komensi heti, että Niin, se oli vesi kylmää, kun se oli totta kai keväällä, se vähän oli kylmää. Joo, ja monta tämmöistä uittotapausta. Sitten muistan no kerran samassa uitossa vielä Kekon alapuolella Varvarissa oltiin siinä ja mentiin taloon syömään eikä talossa ollut leipää. Niin Jaakko mulle 100 markkaa rahaa ja meppäs kahtoon tuolta taloista leipi. Minä menin taloon, niin siellä oli orsia sitten ja leipiä, niin minä otin koko orren olkapäälleni. Sieltä ja vein sitten ja päästiin syömään. Ja yhden uiton muistan tuon Särkijärven Einorin kanssa, olin paattimiehenä monia vuosia sen kanssa. Tästä kun lähdettiin niin tuonne merensuulle asti. Niin Sandvikin koskessa niin laskettiin koskea, niin se oli siellä etupäässä ja minä olin jälkipäässä siinä makussa. Meillä oli semmoinen makku. Niin vähän kävi kivellen sen alapää ja mun vähän tuo takapuolet lipsasti noin ja minä sanoin, että nyt halkes. Kato, kun oli lämmin kesä, hautu. Niin ei koko uiton aikana muuta kuin aina toisella poskella täytyy istua, että kun ennen sitten kun saatiin perille, niin minä ostin tenttupulon sitten Pietasaaresta. Ja tulin kotiin. Mä sitä kaasin sitten sinne. Semmoinen oli lääkäs ja sillä se parani. Joo, se vähän kirpas varmaan. Hetkolle kyllä se kirpas niin, että... No kuinka kauan se kesti, kun lähdettiin täältä, niin kuin oli Pietasaaressa uitto? No se riippui kelistä. Joo. Jos oli hyvä myötätuuli, niin se meni noin pari viikkoa. Joo. Mutta se saattoi kestää kuukauden ja toistakin. No missä te olitte yötä sitten? No sitä joutui melkein yöllä uittamaan. Tämä oli siitä niin paha tämä joki, että vasta tuuli, niin jos oli pohjoisesta päin tuuli, niin ei mihinkään ole sulannut. Joo. Joo, niin kuin täälläkin, niin Myllykosken ja nämä kaikki sulannut. Siellähän sitten alempana se ei haitannut mitään enää siellä Kekosta alaspäin, kun siellä oli korkeat jokitöyrät. Joo, se tuuli ei ottanut. Niin, se ei tuuli ottanut siellä. Niin se oli yöllä sitten tyyni yleensä. Yleisön tyyni yöllä. Kyllä. Ja toisinaan niin kylmä, että joutui ison valkean tekemään. Joo. Oli pakkasta kuuraa vielä maalla ja varain kun täytyi lähteä. No miten ne niin ruotsalaisella alueella suhtautui sitten uittomiehiin? No ei, minä tiedä, ei ne mitenkään pahasti mutta rantarahanhan ne tahtoi. Minä tiedä, olisiko se pakko ollut maksaa, mutta kyllä se Liivilä ainakin maksoi joka taloon rantarahaa, kun siinä kuljettiin, kun ne teki rannalta heinää. Niin, se vähän tallaantui. Niin. Joo. Näin. En minä tiedä, oliko siinä mitään lakia, en minä tiedä. Joo. No mitäs, oliko sitä, kun noissa suomalaisissa elokuvissa sitä tukkilaisromantiikasta puhutaan, oliko sitä ollenkaan tosi uitossa? No siellä oli yksi tapaus tuossa Koivukoskella, sanottiin Rampelvakan Ranssiksi. Minä en oikein muista sen sukunimeä, mikä se oli Ryssän jälkeläinen, mutta puhui suomea, ruotsia ja se oli naimissa siinä ja sanottiin Koivukoskeksi, niin se sanoi, että hän laskoo tuon kosken, oikein mutkainen koski ja jyrkkä, niin kuin markkamiestä kohtaan. Joo. No jokainenhan sen. Ja se lähti sitten ja kieli pitkällä suusta ja yritti ja puolikoskeen pääsi, niin pyörähti ja niin se oli koskessa.
Mutta siinä ei ollut mitään, että sen täytyy maksaa kumminkin, ettei siinä vaikka se putoaa. Mutta Joo. niin, että se sai sen markan miehestä. Joo. Ja kyllä se kyllä naurettiin, voi yhden kerran. Joo. Joo. Harjoitteliko sitä vielä pysymistä? Harjoiteltiinko sitä uitossa? No kyllä. Miksei joku harjoitelu ja täällä niin kuin Ähtäväjoillahan, niin siellä minä olin mä sielläkin uitossa, mutta vähempi minä en koskaan yrittänytkään. Joo. Ei, mutta mä tässä Saarikoskellakin muistan, tämä Leho Heino, kun oli siellä kivellä ja tuli tukki, niin se meinasi tähän tulolla tukilla sen yli joen. Ja se pyörähti, kun se meni, niin se otti ympäri kiinni, niin se toisella puolella nousi pää ja pyöri se tukki tällä tavalla. Että aina pää näkyi ja jalat näkyi toiselta puolelta, niin se joutui päästämään tukin menemään ja itse kahlaamaan pois. Joo, kyllä. Joo. Kyllä siellä on paljon, niin. Tuossa justiin tuosta Rampervakan Ransista puhun samassa uitossa. Se oli kans joka kevät uitossa. Niin siellä Vorspyyssä Kolmelakoskella niin oli jänispapu ja sitten siinä jokivarressa niin sanoi mulle, että paljonko tahot kun kappaleelta kun syöt. Minä että markan, mutta vettä mä tahon päälle. Ja minä 3 söin, niin sitten rupesi manaamaan, että ei enempää, sä syöt mun tiliini. Kyllä, kaikki on tullut kokeiltua. Niin. Sehän on niin kuin haapa on väkevää. Eihän se miltään maistu muuta kuin semmoinen väkevä. Joo. Kyllä minä oon. On paljon ne tommosia, sai naurattaa toisia. No oliko niinku ketään naisia kahvinkeittäjiä mukana tai sillä lailla? No kyllä niitä oli, no, mutta ei oikein meidän. No tämä Pahkamäen Miinahan oli paljon tästä, joka asui täällä Latukassa, joka on Soinista ollut syntyisin. Joo. Niin sehän oli paljon ja sitten tämä Särsin Loviisa siellä kävi Saarikoskella ja Kolmelakoskella, kun toisinaan kun kesti kauan. Se kesti toisinaan 2-3 viikkoakin, että siellä koskilla piti olla. Joo. Niin se aina yössä oli keittämässä kahvia sitten ja. Joo. No se ei ollut sitten säännöllistä se elämä, että siellä ei. No ei, se ei ollut. Nukuttiin joskus vaan tietysti. Niin, joo. Kun keli oli hyvä, niin 3 vuorokautta yhtä lujaa minä olen ollut. Sitten ei pystynyt enää, kun ei enää tiennyt yhtään mistään. Joo. Kun se vesi vie vielä siinä, kun se lorisoo, niin se vie vielä, että se luo niin kuin hulluksi. Joo. No minne jonnekin taloon sitten nukkumaan vai? Taloon, joo. Taloon. Eihän sitä tarennut siellä metässä nukkua. Ottiko ne vaan taloon? Kyllä, joo, kyllä uittomiehet pääsi. Ei se. Joo. Joo, ja sittenhän sitä tuli kierrettyä tätä Purmoa ja Ahtävää ja Ruunupyytä myöten ja sitten Teerijärvet ja Kyhyjärvet ja Jämijärvet ja Pokasaha-olalla ja Honkulvettu ja kaikki nämä Kortesjärvellä ja Jepuallakin. Mitenkö sä niin paljon olit ruotsalaisella alueella? Opitko sä ruotsin kieltä? Kyllä, minä pärjäsin, mutta se on unohtunut. Niin, joo, kun sitä tarvittiin. Joo, kyllä. Minä vieläkin jonkun verran ymmärrän, mutta kyllä minä pärjäsin silloin. Ja vieläkin noin, että mä nyt ymmärrän, jos jotain pahasti sanotaan. Niin. Joo. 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 Niin, minä nyt puhun vähän tässä tuosta vanhasta suvusta, mistä minun sukuni on lähtenyt. Isoäidin puolelta. Isoisänihän oli täältä Evijärven Jokikylästä oikein
sieltä päin sukusi. Mutta isoäitini oli Kortesjärveltä Jutilan kylästä. Ja isäni oli myöskin Jutilan kylästä, Kortesjärveltä. Ja niitä oli 5 veljestä, isän veljiä 4 isällä ja 1 sisko. Ja 4 niitä veljeksiä tuli, kun sen äiti kuoli, niin se otti täältä Evijärveltä Timosesta lesken ja tuli tänne. Sanottiin Timosen torpaksi siinä, kun mennään Anttikoskelta Timoseen päin. Ja nämä pojat tuli sinne. Ja siitä näitä tuli Evijärvelle sitten Nikolai, Kuustaa, Jussi ja Matti. Isä oli vanhin Matti. Niin. Ja tästä mutta kun en tiedä sukunimiä niiden isoäitini siskoinkaan, no ei kenenkään. Muuta kuin yhden niin tiedän, että niitä oli kyllä etunimet tiedän, mutta ei sukunimiä, kun niiden lasten lapsetkaan eivät tiedä, eikä mä tiedä tiesikö niiden lapsetkaan niiden sukunimiä. Tämähän nyt Kaisa Heikkilä, sehän oli täällä Elipakan Iisakissa. Ensimmäisenä naimisissa, sitten se meni Lahenkylään, Lahteen toiseksi naiseksi sinnekin lesken kanssa naimisiin. Ja tämän minä muistan ja tunsinkin. Ja sen sukuvahan nyt on siinä Hautalassa vielä. Tämä Kaisa elää siinä, on vielä miehensä kanssa. Nykyinen Förstin Kaisa. Niin, Förstin Kaisa, se on nykyisin Förstin nimi, se on kans Kortesjärveltä senkin miehen suku. Se on sen justiin se Förstin Kaisan suku. Se on sieltä kanssa. Joo. Sehän on minun sukuja kanssa. Joo. Sen mieskin. Ja samaten kuin tämä. Niin, en tiedä, näin on hajaantunut ja tämmöisen tapauksen puhun tuossa nyt, kun tämän setäni Jaskan emäntä, se löydettiin Kauhavan kirkon portailta ennen tätä vuosisadan alkua. Oli kapaloon jätetty kirkon portaille kirkonmenon aikana ja ei mistään tiedetty sitten kuka on jättänyt. Mutta nykyisen viimeisen sodan jälkeen sen äiti eli näiden Jaskan emäntä, se Justi, joka jätettiin kirkon portaille, niin se otti selville ja sai selville, että hänen äitinsä elää ja asuu Turussa. Ja niinhän se muutti Turkuun ja se vei 7 lasta, meni sinne mukana. Ne oli täyskasvuisia lapsetkin. Ja nyt siellä elää enää 2 serkkua minulla, joihin olen yhteydessä. Ja näistä toisista, ne nyt on kuolleet kaikki, isän veljet ja emännät ja tämmöiset. Mutta puhun sitten tässä yhden vanhan jutun, minkä isoäiti puhui omasta isästään. Kun se oli kova metsämies kanssa, pyysi kettuja rauholla ja silloin aikana susiakin. Ja siellä oli susia liikkeellä sitten, niin sillähän oli semmoiset hammasrauvat oikein vielä, minäkin muistan, ne on tuolla Näätälahdessa tai taitaa olla tuolla Väinön museolla. Ne hammasrauvat, jolla se pyysi. Niin ne kaivoi riihen oven eteen sitten semmoisen 2 metriä syvän kuopan. Ja peittivät sen oksilla ja olilla sitten. Ja 2 koira pantiin sitten riiheen yöksi haukkumaan. Ja
aamusella kun meni, niin susi oli siellä kuopassa. Ja se laittoi sitten, kun tappoi sen sinne, otti pois ja laittoi kuntoon ja iltapäivällä sitten se oli pyhäpäivä, niin oli maannut siellä sängyssä, niin tuli vieraita taloon, niin se oli sanonut mies, että täällä sinä vaan maata mötkötät ja susi molskii riras. Niin. Ja, Toinen susi. niin, se meni päivällä toinen susi sitten, ne oli kaksi tietysti, yritti sitä koiraa kiinni, ne luuli, että se on siellä, mutta kun se olikin lukkoin takana riihessä. Joo. Niin. Kiersi riihtä, niin Niin. meni siihen kuoppaan. Kyllä. Joo, ja sehän 5 sutta oli saanut sitten kaikkia, ja silloin tänne meillekin oli sen kettulauta. Siinä oli jotain 191 kettua, mitä se oli rauhalla pyytänyt. Ja oli aina merkattu, veetty piirto sinne lautaan, kun se nylki. Joo. Että se on paljon rauhalla saatu, Se on ja, paljon, ja vaikka joo. muutenkin, niin, mutta silloin aikana niitä oli kettuja. Joo. Mutta eihän niitä nyt kun tapetaan myrkyllä, no ei enää myrkyllä varmaan tapetakaan, mutta tässä yhteen aikaan ne tappoi myrkyllä. Joo. Joo, tämmöstähän se on tämä maallinen elämä. No niin, minä puhun tässä nyt vähän, miten Vallesmannia kohdeltiin. Täällä oli kohteltu tässä kieltolain, kun kieltolaki tuli voimaan ennen vanhaan, niin kun se tulivat Viinankalliin, kun tämä perukka semmoinen, että siitä puhuttiin, että täällä keitetään pontikkaa, ja ne tuli sitten, ja ensimmäiseksi kun ne tulivat tupaan, niin Vallesmanni sitten siihen kahtoi istuvan, oli oven päällä semmoinen kapea lasi, joka aukesi. Niin kahtoi sinne sitten, niin sieltä se mun iso isäni äiti, niin lapsen kusikiulun patkas, ja siinä oli vielä evästä mukana, niin meni nimismiehen vasta naama. Joo. Niin. Se kaatui Ja- heti, kun avattiin ovi. Eikä avattu ovea. Ei se avannut ovea. Jaa, ei vaan. Ei. Ja sittenhän ne kaikki sieltä heräsi. Ne oli yöllä, kun ne tämän teki. Joo. Ja isoisä sitten, niin semmoinen pitkä pöytä, kun paljon oli väkeä talossa, niin se kiersi sitä pöytää. Ja nimismies sitten kasakanpampulla sanottiin silloin aikana. Niin sitä säärillen sieltä lätki se pöydän alta. Joo. Kun ei muuten, ja sitten sen veli tuli vintiltä, oli suusta ratattava haulikko seinällä, ja se oli ladingissa, ja sen piti ampua sen nimismiehen. Ja sen sisko justiin kerkesi sitten vintiltä tulemaan kanssa siihen, niin pukkasi sitä pyssyä, että se laukesi ja meni kattoon panos. Joo. Ja se hairasi ja nykäsi ja otti ja lätkäsi nimismiestä sillä pyssynpiipulla, niin että tuo ohtanahka putosi silmille. Mutta ei onneksi ohtaluu mennyt rikki. Ja pökertyihän se siihen, ja sehän lautamies oli huutanut sitten sieltä portaalta, että tulkaa jo nimismies pois, kun se makasi pyörryksissä lattialla. Ja minä en muista, miten se vietiin. No hevosella tietysti, ei se kantamalla täältä asti viety pois. Niin. Sittenhän ne, tuossa kun niillähän oli semmoinen metsään tehty, niin kuin ennen vanhaan sanottiin, kesänavetta. Se oli maahan kaivettu ja kivet syrjillä seinillä. Siellä niin kuin korsu Joo. tavallaan, ja siellä keittivät. Ja ne sitten tuli hävittämään sitä sieltä, ja eihän ne päästänyt sinne sisälle, niin lautamies oli komentanut, että nyt katolle kaikki ja hypitään sisään katto. Sittenhän ne sieltä joutui hyppäämään pois, ja minun isoisänikin, se oli sitten juossut sinne vähän sen jonkun 10-20 metriä siitä sinne varantaan päin, ja lautamies heitti kirveellä sieltä sitten
Ja se sattui isoisää rintaan ja teräeeltä. Ja kun se veti itse kirveen pois, niin keuhot tuli ulos. Joo. Ja alauudelta piti hakea hevosella lääkärin. Ja se niin kauan makasi sitten semmoisen rahin päällä ja tietysti se nyt oli topattu, ettei se vuotanut oikein, niin, mutta niin se vaan parani siitä. Joo. Kun ei keuhkoon ei tullut mitään vikaa, vaan se meni vaan keuhkopussi rikki, että... Joo. Mutta tietysti se ikää lyhensi, ei se 70 vissiin täyttänyt. Joo, niin se oli se Kankkosen lautamies. Niin, se oli Kankkosen lautamies just, joka... Joo. Oliko siinä sitten, silloin oli porukkaa mukana? Totta kai, joo, niitähän oli paljon. Eihän se kaksi miestä semmoista kattovaa, en mä tiedä saiko ne alas, mutta on se vieläkin siellä rauniot. Mutta sammaltunuthan ne on, kyllä minä siellä on käynyt monasti. Ja siinä oli kauan minunkin muistan, kun siinä oli yhdessä koivussa semmoinen niin kuin risti tehty koivu. Että jota vasta se isoisä oli hojaantunut, kun se kirves tuli. Joo. Ja tästä, niin kuin ne sinne ensi kerralla, kun sitä vietiin Taudevallia sillä haulikon piipulla, niin se joutui nimismies isoisälle maksamaan silloin kultamarkan aikana 800 markkaa siitä, kun se sitä löi sillä kasakan pompulla. Mutta sen äiti sai viikon vesikoppia, joutui Vaasaan siitä, kun se pääskäsi sen paskakiulun nimismiehen maan. Joo. Että tämmöisiä vanhoja muistaa, ja ne on tosi tapauksia nämä. Joo. Eikö siinä ole sellainen muista, kun semmoinenkin tapaus on käyttänyt nimismiehen rekeä ja panneet se menemään takaisin? Niin täältä? Niin. No kyllä minä olen kuullut sitäkin, että ne on paskapussin sen nenän päällä. Niin käyttänyt ja joo, sit on vai suun päälle jompaan kumpi. Joo, minä muistan, mutta... ja käit sitten selän. Joo, että se on vähän ollut kovaa kohtelua. On, se oli, joo, nehän oli. Ja kaikki yhteenpäin kuin sian jalat. Joo. No siinä ei aivan sitten ollut hyvät välit varmaan. Ei. Täällä latukkalaisilla ja Kankkosen lautamiehellä. No, sehän oli isoisä, sitten kun sehän teki parannuksen isoisä uskoon. Niin se meni sitten Kankkulan sinne lautamiehen luokse ja pyysi anteeksi häneltä, että kun hän on päättänyt, että hän sun tappaa, että annako anteeksi. Joo. Niin, sit ei moni töi. No ei. Joo. Sovinto tuli sitten. Joo, kyllä. Kyllä sovinto tuli ja kyllä minä muistan tämän isoäiti puhuu niin monta kertaa. Isoisähän minä en muista, kun minä en ollut vielä syntynytkään silloin, mutta se isoäiti, nämä kun se puhuu. Joo, kaikki. Kyllä. Joo, se pyörii. Saa nyt puhua. Joo. No, minä puhun tähän yhden semmoisen pienen retkellä, niin kuin tuossa olin kerran. Tästä lähdin tuonne Saarikoskellen ongelle sato. Ja menin uittomiesten polkua. Ja siinä on tuommoinen suora pätkä, olisiko 50 metriä ollut, niin mehto lähti sieltä mun eestäni. Ja minä katon sitten vaan, niin se laski sinne toiseen päästä suoraan, niin eihän minulla pyssyvä ollut, eikä... Niin minä tuun sinne, niin se on pienen kuusen juurella se mehto. Niin minä ajattelin, että minä ajan sen. Ne lähti kiertämään sitä kuusta, tuli pois sieltä juurelta ja kiertämään, se oli oikein sateinen päivä. Ja kiersi ja minä perästä ja minä teinkin täyskäännöksen, niin tuli vastaan, mä kurkkuin kaulaan kiinni ja pistin elävänä reppuun. Ja paino 6 kiloa. Ja se punnittiin sitten, kun minä sen tapon sitten ja syötiin. Ja toinen sitten semmoinen samanlainen tapaus sattui, kun koira, mun oli pieni koira, niin nevalla ja mehto lähti minun eestäni. Ja mulla oli silloin pyssy, mutta kun
oli niin tiheä metsä, että en voinut ampua. Niin puotti sinne koiran luo nevalle. Ja koira, pieni koira, se sitä siellä sitten rupesi nututtamaan. Ja koko pyrstö lähti pois siltä ja se ei päässytkään lentoon. Minä pääsin apuun ja näinhän minä siitä sitten sain taas paistin. Joo. Mikähän luonnonloikko siinä sitten oli? Niin, ja sitä ei kyllä minä käsitä. Ja Joo. kun aukea neva ja koira siinä, se näki varmasti sen. Joo. Ja aivan, minä näin kun se puotti aivan viereen ja hethän se oli koira, se oli lintukoira, hyvä koira Joo. olikin, mutta niin pieni ja iso mehto, niin ei se sille mitään saanut. Joo. Mutta kyllä se nykki, se melkein höyhenet pois. Joo. Joo. Niin, nyt on 14. päivä huhtikuuta 1991 ja tässä Auro Jutilan kanssa jatketaan vanhoista juttuista. Puhutaan nyt vähän sota-asioista. Ei muutenkaan tässä mitään. No niin, puhutaan tässä vähän talvisodan loppupuolesta. Oli yhden kaverin kanssa päätös, että ei lähetä, jos vielä jatkuu, tulee uudestaan sota. Kaveri kyllä lähti, mutta minä en. Kun minä en saanut paperia minkäänlaista kutsua, niin minä en vapaaehtoisesti lähtenyt. Ja tästä nyt pitäisi jatkaa sitten, miten minä vietin vuosia 2 kuukautta. Joo, sinähän olit talvisodassa koko ajan. Joo, kyllä mä talvisodassa olin. Niin, tämähän nyt alkoi, tämä minun seikkailuni tuolta Purmolta Höppakan sahissa. Hakkasin, oli vähän vettä silloin keväällä, niin minä hakkasin kuusta kaasin, että saatiin tammeen vähän sahin syrjiltä vettä väylään, kun ei ollut vettä ja sain kuusen kumoon, niin en tiedä mikä panetti minun jalkani kannon päälle ja ajattelin, että lyön varpaani poikki. Koska oli semmoinen höpinä jo, että Ähtävältä on viety hevosia jo lähdetty viemään. Ja ei siinä tuntia ollut, kun tuli auto Ålantiin hakemaan uittomiehiä ja minä en lähtenyt. Minä kävelin jokivartta kotiin ja ne oli käynyt kutsumiehet meilläkin, mutta ne ei jättänyt paperia, koska en minä itse ollut saapuvilla. Ja näinhän se kävi sitten, että minä jäin seikkailemaan. Minä en karannut mistään, mutta jäin pois. Ei mua syytetty, no, puhutaan siitä sitten. Niin. Se oli semmoista hommaa, että kun työtä piti tehdä, mutta sitä piti tehdä yöllä, ettei kukaan nähnyt. Minä muistan, kaurankin leikkasin meidän omalla kyöllä sirpillä polvillani koko kauran ja yöllä. Joo. Missä sä silloin asut? Asutko sä kotona? Minä olin tuolla metässä silloin kesällä. Niin. Ei mulla ollut kuin jossain sammalia vähän alla Joo. ja paltto sitten, ettei sääsket syönyt. Joo. Ja näinhän siinä, kun muistas kaikki ne, olin tuolla, sanotaan tuonne Pirttijärvelle päin, siellä yhden kyvön ladossa. Sitten kun heinä tehtiin, niin tehtiin sillä tavalla, että minä olin laussa, otin heiniä ja lyötiin sitten oven puolelta kurkea myöten heiniä ja takapuolelta minä sitten jalollani ponnasin ylös niskaset, että sain sieltä yhden hirren pois ja sieltä kulin sitten sinne latoon. Niin. Ja tämmöistä oli kesä. Se oli kyllä
sanotaan, että se oli katkeraa. Ja se oli elokuun, olikohan se 6. päivä, kun minä siinä istun ulkona sitten, niin 2 aikana alkoi siitä kuulumaan rautakangin helinä siitä, ei se ollut 100 metriä se kytö siinä leveä, niin sieltä takapuolelta. Ja minä istun ojassa, pajupuskassa ja kuuntelin. Ja 8 aikana iltasella se loppui. Ja sitten minä lähdin kahtoon, että mitä on siellä tehty. Niin siellä ei ollut tehty mitään, ei minkäänlaista. Ja minun emäntäni sisko toi minulle ruokaa, ei hän puhunut mistään mitään. Ja sitten minun emäntäni tuli 11 aikana iltasella käymään, niin sanoi, että meidän tyttö on hukkunut. Se on 2 aikana päivällä hukkunut ja tämä kesti tämä ilmoitus minulle niin 8 asti iltasella. Joo. Niin, ja sitten minähän ajattelin, että kyllä hulluksi tuu. Kyllä minä en 3 vuorokauteen kyllä nukkunut yhtään. Tämä oli... Joo. Oliko se vanhin? Ei, se oli toinen. Toiseksi. Toinen. Joo. Se oli 3 vuotta täyttänyt huhtikuun 6. päivä ja se sitten... Oliko se elokuun 6. päivä sitten, kun tämä tapahtui, tämä Hukkuuko se tähän järveen? tuohon rantaan, eikä ollut kuin 10 senttiä vettä. Joo. Se löi kiveen päänsä tietysti ja pökertyi ja siinä lapsia oli sitten Pietosaaresta siskon lapset siellä ja eivätkä ymmärtänyt ottaa pois. Joo. Joo, kyllä. Näin tapahtui ja siitähän se oli katkera. Ja kaikkia näitä kun muistas puhua, mutta se jatkui sitten kaikenlaisilla töillä. Yöllä hakkasin halkoja ja minä tein tuohista voijaskia ja niitä vietiin tuonne joelle, kun siellä kaivettiin jokea, niin tuo vanha Pitkäjärven Antti niitä vei sinne. Ja kaikella lailla täytyy saada rahaa, ja rahaa mulla oli aina. Minä tein aina, että mulla oli aina kotiin antaa, vaikka minä olin metässä. Ja ei kukaan tiennyt. Niin, piti varoa, ettei kukaan nähdä. Niin, ei saanut kukaan nähdä ja työtä piti tehdä. Joo. Siinäpä. Ja näinhän siinä meni, niin no silloin kesällä. Minähän noukin noita lakkoja. Heti voi, minä noukin niitä niin paljon, kun niitä ostettiin. Emäntä vei joka päivä kauppaan lakkoja, ne mehteli, että miten se voi lakkoja noukkia niin paljon, että kun se joka päivä tuo niitä kauppaa ja on karja ja lapset, jotka pitää hoitaa ja... Niin. Mutta paljon se vei niitä ja sitten... No, mulla oli semmoinen paikka, en viiti sitäkään sanoa, missä olin. Oli riihilato. Ja siellä oli leveistä lauvoista seinät, niin otettiin 2 lautaa alalta irti, että ylältä jäi nauloin ja blinkut sisälle. Ja siellä oli sitten... pitkiä olkia, niin vettiin niitä kupoja pois ja mulle sinne semmoinen makuupaikka, jossa minä olin sitten ja pakkanen, kun tuli lumi sitten, niin minä olin yhtenä aamuna sitten niin aivan lumessa, kun oli harva se seinä kumminkin, niin tuli lunta sinne mun päälleni. Joo. Ja keitin saman talon isännälle pontikkaa sitten. Se oli laittanut panoksen, se oli jossain rakennustöillä ja sitten sen pojan kanssa keitin. Ja poika sanoi sitten, kun laarattiin, että otetaan siitä kova pullo itselle, kun laarataan. Ja otettiin ja sitten tuli tuumaksi, että lähdetään katsomaan töitä Purmolle. Ja
oli vähän viinaa, että tohti lähteä. Ja pyörillä mentiin Purmon läpi ja Forspyyhin ja siellähän me pääsimme heti töihin ja noin 500 kuutiota siellä tuli hakattua halkoja. Ja valtion rautateille meni nämä halotkin vielä. Joo. Ja se oli mulla kaverina se rippikoulussa käyvä poika, mutta en hänen nimeä halua tässä nyt puhua. Joo. Niin. No, sä asut siellä tuotsalaisten... No kämpäs. Meillä oli kytökämppä ja oli vielä semmoinen kämppä, että oli kivestä lattia kallion päällä. Joo. Ei ollut mitään muuta kuin se yksi kivi. Se oli kallion päällä. Jaha. Sai kusta lattialla. Ja lämmityslaitteet oli kuitenkin siinä, niin millä sitä lämmitettiin. Joo, lämmityslaitteet oli, ei siellä mitään, se oli lämmin. Joo, ja sielläkin tapahtui semmoinen asia, että kun se poika oli rukiita poltettu, kun ei korvikkeita, mutta sen tietysti saanut jonkunlaisia kahvinkorvikkeita, mutta ne oli polttanut rukiita siellä kotona ja se iltasella toi hevosella, se oli 3 kilometriä sinne kämpälle. Ja kun se otti siellä kämpällä sen pois taskusta ja avasi, niin liemahti tulee ja palo pöydälle ne kaikki. Joo. Se oli kyllä ihmeellinen, mutta se toi aamulla uudet rukit sitten. Joo. Tästä nyt kyllä jää paljon pois, kun ei niitä kaikkia muista. No, sun piti sillä Purmollakin varoa, ettei näyttäydy missään. Ilman muuta, niin joo. Eihän sitä saanut. Ei, joo. Semmoisia, jotka tunsin, niin ei niille voinut näyttää. Eihän ruotsalaiset, eihän ne mitään puhunut ruotsalaiset, vaikka ne olisi tiennytkin. Joo. Ei, kun sai työmiehen, niin ne tykkäsi siitä. Joo. Joo, ja vielä sitten minähän olin Ähtävällä metsätöissä. Joulunpyhätkin silloin 41. Yksihän se alkoi tämä viimeinen sota. Niin, siellä Ähtävällähän minä olin, paljon kävin sitten, minähän olin tuolla Kruunupyyssä hakkuulla. Ja kun joudun, että kotiin piti lähteä, ettei talonväki tiennyt, niin täytyi lähteä iltasella kotiin sitten ja joskus olin metässä yötä ja tulin pyhäaamuna sitten, tai pyhäiltana metästä vaan sinne niin kuin olisin kotona ollut. Ja sen menin emännän siskon luokkin yöllä. Menin kellarista tupaan ja sieltä vintille, eihän ne tiennyt mitään ennen kuin kerrankin oli se emännän sisko mennyt kauppaan, niin oli sanonut, että jotain jopparia viime yönä meni pyörällä ajaen sinne päin ja hän tuli sitten kotiin, niin tuli vintilleen kahtomaan, kun näki mun pyöräni. Arvasi, että minun on tullut. Kyllä. Niin. Ja siellä Leppälahdella sitten kun minä söin talon pöydässä aina, niin siinä oli sen isännän veli kapteeni, niin me syötiin aina yhtä aikaa aamusillakin. Minä ajattelin, että no nyt tuli kyllä palo, että ja sitten kerran se rupesi kyselemään minulta, että kun minä olin pois ja olin niin siinä iässä. Minä sanoin, että minä olen lomalla. Että se kysyi, missä minä olen ollut nyt, niin minähän osasin valhella, kun minä talvisodassa olin, niin minä valehtelin, vaan eihän se ymmärtänyt sitä, sen asian. Ja kerran sitten ajon siitä, lähdin ajamaan Pännäsiin, mun veljeni emäntä asui Pännäsissä ja no tässä nyt jäi kyllä vähän väliinkin, että pitäisi puhua, niin mä puhun ensin tämän Kruunupyyn asian, niin se oli juhannusta, ne oli viettämässä emäntä ja isäntä, niin isäntä oli yöllä käynyt mittaamassa minun halkoni, että minä joudun lähtemään sotahommiin, että kun ne 91 syntyneet, ne kutsutaan takaisin. Ja minäkin olin 10 syntyneitä, niin
minähän sitten ajonkin, pännäsiin sinne veljeni emännän luo ja olin siellä ja sitten menin taas. Jaa, kumpa muistas. Mutta kyllä minä siellä hakkasin kuitenkin sielläkin, mutta kun ei niitä enää muista, kun on 50 vuotta aikaa pian, että ei kaikki aina muista. Mutta jos pannaan tavalliselle ihmiselle tämmöinen stressi vuosia 2 kuukautta olla, ettei saa, no, näkihän mun paljon tämä sanotaan Taalpakan Jalmarillehan minä sanon heti sieltä Kuitosta lähettin, että minä en lähde. Ja kyllä minua autettiin tupakasta ja kaikista. Ei mulla mitään hätää, eikä ollut ruoan puutesta, eikä rahan puutesta. Ei, minä tein työtä, ei mulla ja kotiin on rahaa vaikka kuinka paljon, että ei sen puoleen, mutta kun jaksas kaikki, mitä silloin tapahtui. Puhunko minä sen ennen jo tässä, kun haastattelit tässä, niin kun se Mehto lähti lentämään, jonka minä otin kiinni. Joo, kyllä. Jaa, no se oli silloin karkuaikana. Jaa, se oli silloin. Se oli silloin. Joo. Joo. No, oliko se milloinkaan lähellä joutua kiinni? No ei siinä, oli kaikesta kun minä Kolpista pännäsiin ajon pyörällä, niin tuli 2 poliisia vastaan iltasella. Ja ne puotti pois pyörän selästä, kun ne näki, että mä tuun. Minä ajattelin, että no nyt kärry kävi. Mutta mulla oli sahanpuut jopparin penkillä ja parkkirauta ja kirves repussa. Ne näki, ne ei puhunut mitään. Joo. Hei. Niin. Ja sitten tuolla älä nyt Ylävetehdissä. Kun minä ajon Perhoon pyörällä. Minä muista mistä minä lähdin. En minä sitä muista varmaan, mutta Teerijärven kautta minä menin ja ajon Perhoon sen Pahkamäen Aaton luo sinne, ja, joka on mun kasvukumppaniani. Ja siellä minä söin tien varressa, niin nimismies ajoi sivu siitä ja hiljensi vauhtia. Ja minä ajattelin, että no taas tuli palo. Ei. Sitten minä vähän matkaa siitä lähdin ajamaan heti ja niin paikallispäällikkö tuli sieltä. Ja kysyi heti mun nimeäni ja syntymäaikaa ja sitä, että kun minä olen nyt siviilissä, minä sanon, että minä olen lomalla. Sano, hän on nyt viemässä justiin lappuja, että ne joutuu lähtemään 90-11 syntyneet takaisin. Joo. Minä sanon, no kotiin, minäkin olen menossa. Joo. Näin, ja menin Perhoon kumminkin. Ja olin siellä viikon verran, mitä olin siellä, ja se oli lomalla se Pahkamäki siellä, ja lähdin sieltä, ja tulin sieltä kuorma-autossa Teerijärvelle, ja pyörä oli mukana. Ja siitä lähdin ajamaan sitten Ähtävälle, Teerijärvelle Ähtävälle ja siitä Purmolle ja sieltä mehtää pyöräni lykkäsin sitten kotiin. Ja sille reissulle minä sitten kyllä jäin, että minä sitten kiinni joo. Miten sä jout kiinni sitten? No minä olin metässä silloin päivällä tuolla Rankamerässä, kotimetässä tuolla ja minä iltasella ajattelin, että jos en menisi sinne latoon, mutta menin kumminkin. Ja yöllä sitten oli käynyt siellä, oli tämä Laihorinteen poliisi ja Asplunti oli nimismiehenä Evijärvellä silloin, niin minä nukuin tietysti, että en minä kuullut mitään ja sitten minä heräsin, niin mä kuulin Laihorinteen puheen, tunsin heti sen äänestä ja tulivat sinne, kun oli käynyt kotona ja sanonut, ettei sitä ole siellä, kun äiti oli sanonut, että minä oon.
Niin äiti oli sanonut, että katsokaa vaan tarkemmin, että kyllä se sieltä löytyy. Ja ne tuli uudestaan. Ja ne rassas, kun oli lehtiä tehty sinne kesänavettassa oli maapohja. Ja minä olin sinne lehtiin sisälle tehnyt kopperon. Sitten mulla oli patjapussi ja mulla oli täkki siellä. Ja eihän ne ymmärtänyt, että minä siellä olen. Ne rassas niitä heiniä siitä päätä. Mutta kun löysivät sitten, kun olin pannut sinne kamppeeni sinne heinään alle vähäsen, niin löysivät sieltä puserot ja mitä löysivät. Niin sitten ruvettiin, että tulla pois nyt, että kyllä sinä siellä kumminkin oot. Minä ootin ison aikaa. Sitten minä kahautin lehtiä, niin kyllä sieltä Aspluntikin meni, että oli siellä pellolla, vaikka se oli tumma verinen, niin kyllä se oli aivan valkoinen, kun minä tulin sieltä. Ja tämähän Lassilan Alapertti tuli minuun kiinni. Kun mä tulin sieltä ja mulla oli puukko sitten, niin sehän hairasi sen puukon pois heti minulta. Ja minä sanon Alapertti, että elää tuu kiinni. Sano, jos on pääs mennyt sekaisin, minä sanon, kyllä sun pääs menee ennen kuin mun. Ja sitten lähettiin. Niin Asplunti sanoi, kun ajettiin pyörällä, kun tuossa Vaihorinteluuna Topi kävi siellä kotonaan, niin sanoi mulle, että ei pian murehtia. Ei tästä mitään tuu. Joo, ja se kirjoitti niin kuin minä puhuin, ja kun minä toista vuotta tein pöytäkirjaa, niin se oli niin kuin, se oli sitten vaikka tehtiin Seinäjoella toinen, niin ne oli molemmat samanlaisia. Että ne ei voinut. Ja tästä nyt sitten 1,5 vuoden kuritushuonetuomio pois jäämisestä, mutta ei karkaamisesta, koska en ole karannut. Minä en tiedä, kyllähän tässä olisi paljon puhumista, kun kaikki muistaisi. Joudutko se sitten kuritushuonevalmiiksi miksi se rintamalle sitten? Minä olin Rautatiepioneerissa Karhumäestä pohjoiseen päin, niin. Mikä oli Suomella sodat. Aivan linjaan asti. Niin, se tuomio oli siis sitä työtä sitten. Niin, kyllä minä olin aivan täydellisesti asepalveluksessa, ettei minä työtä. Se oli niin kuin Rautatiepioneeri piti. Joo. Partioja satan ja joo. Yöllä ja. Joo, ei niin kuin kuritushuoneeseen vaikka se meni, ei. Sehän tuli rauhan teossa, että nehän kaikki vapautui. Niin, silloin, joo. Joo. Ei. No mitäs ne siellä sanoi, kun sä tulit sinne pioneeriin? No eihän ne siellä pioneeri siellä mitään, mutta tuolla, katos kun sitten kun minä Seinäjoelta vietiin Keuruun mottiin. Oli sitten tuolta Vimperistä alikersantti, joka oli mua viemässä. Joo. Ja meillä oli evästä sitten mukana ja se antoi mulle eväsrepun. Siellä oli parapellun pistooli siellä repussa ja se antoi sen mulle. Ja rupesi sitten nukkumaan. Sanoi, että hän saa nukkua. Joo. Mä sanoin, joo, sen kun vetelet vaan. Mullahan olisi ollut helppo tilaisuus silloinkin lähteä. Joo. Mutta eihän minä meinannutkaan ja sitten ensimmäisenä iltana Keuruun motissa niin tuli vääpeli ja huusi, että onko täällä Jutilaa? No on täällä. Sano, meinaatteko mennä kylälle? Minä sanon, kuinka niin? Sano, että jos pitää panna vartiomiehen mukaan. Minä näytin sitten, mulla oli paikkaset housut, kun minä olin työmaalta lähtenyt, retuset. Ja no herra vääpeli, jos katsotte näitä mun kamppeita, niin kehtaako näillä mennä tuonne kylälle? Joo. Hän on vääpeli karjasta, olkaa missä tahottaa. Ei mua, eikä vahattu missään. Joo. Mutta sielläkin, minähän olin töissä siellä Keuruullakin, siellä kun joutiin sinne
pakkotyölaitoksen suojiin. Sitten meitähän niitä oli paljon, ei ne nyt kaikki ollut semmoisia isoja rikollisia niin kuin minä olin, mutta eihän minä kellenkään mitään pahaa tehnyt, mutta kumminkin olin. Joo. Niin, siellähän mä olin töissä. Niin, ja sitten niin kun me vietiin sitten Keuruulta tuonne, sanon nyt tuonne etelään päin, muista enää mihin se oli. Voi, kun ei sitä muista. Kaikkia. Se on nyt täällä. Joo. No niin, se oli Lempäälä, jonne me joudumme sitten Keuruun Motista. Ja siellähän oli niin kova kuri, että jos oli täipaijassa, niin se oli 2 vuorokautta putkaa. Joo. Niin. Ja sitten tuli komennus, että sieltä lähdetään viemään meitä linjolle. Ja Karhumäkeen sitten oli suunta. Minä en muista kuinka paljon meitä oli. Olihan niitä paljon. Tuolla Kangasalalla on vielä yksi laiho, jolle mä vielä soitinkin tässä nyt viikon sisällä. Soitin, joka oli samassa porukassa. Niitä oli Kokkolasta ja mitä oli. Eihän ne kaikki semmoisia ollut isoja rikollisia niin kuin minä. Mutta kuitenkin kun se oli semmoinen täytennyspaikka, sieltä vietiin ja niin rautatiepioneeriin sitten minutkin. Ja siellähän sitä meni sitten 2,5 vuotta. Se oli niin kuin sodan jälkeen sitten? Ei. Ei se oli sota-aikaa? Joo. Sota-aikana, joo, ei. Siinähän se nyt oli, vaikka se oli rautatiepioneeri, mutta kun linjaan astin, kun kerrankin aurasimme, lumiauralla aurattiin rataa, ja lumiaura putosi kiskolta, eikä ollut kuin 100 metriä suomalaisten asemiin. Ja no eihän me nyt ollut niin ymmärtänyt, että ei saa valoa panna siellä iltasella yöllä, kun aurattiin. Joo. Linjasta tuli suomalainen mies ja sanoi, että jos et nyt vaan valoa pois, nyt tulee nikkeliä. Joo. Niin ei muuta kuin jättää siihen aura ja lähteä ja joudumme päivällä hakemaan. Joo. Niin. Joo, se oli. Haavoittuhan meidän porukasta ei. Siinähän kun lyötiin rata poikki yöllä. Se oli pakko lähteä siinä kun linjan likelläkin. Siinä ei ollut aivan sitten linjaa vartta meni tämä rata. Niin. Kunnostamaan sitä. Niin, Joo. kun tuli keskelle pommia, niin se oli kova homma. Joo. Yöllä sitten eikä saanut minkäänlaista valoa olla ja pimeä oli. Joo. Mutta kyllä se vaan kuntoon pantiin. Siinähän Karhumäestä ensimmäinen asema tuonne Perälahteen päin, niin tuli kanssa junaan palopommi ja vielä öljyvaunu oli, johon se osui. Niin, mutta saivat veturin irti ja se oli justiin veturin perässä ensimmäinen se öljyvaunu. Joo. Ja pukkas sitä toisia vaunuja eteenpäin ja sieltä ja öljyvaunuja siihen ja paloi se ratapiha, nyt oli kiskot mutkalla. Mehän joudumme sinne ja kaikki melkein sen ratapihan silloin yöllä tekemään. Joo. Mutta kiskoja oli, niitä oli kyllä, ettei niitä rengännyt hakea. Niitä oli joka asemalla. Joo, se oli. Ja siinä kun oli sitten sitä saksalaista tupakkaa, sitä mitä helkutin jomoa se oli, en minä muista. Kun ne otti sitten, kun niillä oli everhaalia monellakin päällä, niin ne oli niin kankeita, kun ne lykkäs kaikki paikat täyteen makkaraa ja kaikkia, kun se oli ruokaa tuotiin. Ja niin ne ei sujunutkaan enää loppuyöstä mihinkään. Ne oli niin kuin kylmettyneitä, kun ne kaikki täynnä joka paikka niin paljon kuin sopi. Minä en ottanut kyllä mitään. Minä sanon, että minä värjään, minä en rupea makkaroita. Ja sitä jomotupakkaa, jota ei, se oli saksalaista tupakkaa. Joo.
Joo, ja sitten tuli aamulla sotapoliisit sinne meidän komppanian, meillä oli majuri komppanian päällikkönä, niin että tarkastamaan. Majuri eipäs päästänytkään. No, teillä ei ole mitään asiaa tänne. Joo. Eikä päästänyt. Joo. Joo, ja kyllä ne... Niin, ja kyllä se oli kyllä niin kumma. Ajattele, siitä on 14 kilometriä Karhumäestä ne Äänirinnaan päin, jossa se tapahtui asemalla justi. Ja sitten myötämäki siitä. Siitähän kerran oli karannut vaunu siitä suorassa. Se oli ennen kuin minäkään siihen porukkaan joudun, niin siinä Perälahdesta karannut vaunu sen Karhumäkeen päin. Joo. Ja justiin veturi siellä, tämä meidän veturi, se oli noita venäläisiä niin oli siinä raiteella, kun se tuli täyvällä vauhdilla ja se oli ihan myötämaa ja kovaa myötämaa. Joo. Niin tiedät sen, kun se sieltä omalla vauhdillaan tuli, niin sehän oli kaikki tuusan nuuskana se etupää. Joo. Niin ja se vaunu meni palasiksi ja siinä oli uusia pyöriä, ne pyörät, kaikki ne oli palasi. Joo. Kyllä siinä oli monta kertaa reijän varassa, mutta niin se kävi, ettei siinä kummempaa käynyt. Kyllä meidän haavoittukin miehiä, kun pommitettiin, niin eihän siellä missä Karhumäessä pääsit pakoon. Hietikko oli ihan. Joo. Se olit loppuun asti sitten siinä? Minä olin loppuun asti siinä sieltä. Minä lähdin, no eihän mä sieltä, sen peräännyttiin sitten ja sittenhän ne kun peräännyttiin, niin minä muistan, ne katkas suomalaiset, ne joka toisesta kiskosta ampui sitekiskot pois palasiksi. Joo. Niin. Ja mä muistan sen viimeisen yön, kun olimme tässä Ilmoselän asemalla. Minäkin ajon justiin sieltä, kävin sieltä, mikä asema siinä ennen oli, sitä Ilmoselän asemaa, niin tulin Resiinalla ja jäljestä piti tulla, että yksi juna tuli enää jäljestä, niin sen Ilmoselän aseman toisessa päässä niin paukahti. Rata poikki. Joo. Siellä ne paikkakuntalaiset laittoi ja ampui poikki rata. Joo. Ja meidän vääpeli sattui justiin portaalle, kun se paukahti. Niin sehän pysäytti heti sen junan. Se olisi mennyt sivu siitä vaan. Joo. Ja niinhän me menimme sinne ja kaasupullo mukana ja katkaistiin kiskosta palaa ja hitsattiin kiinni. Joo. Ja siihen se meni, sillä mentiin ja meidän komppanian päällikkö sanoi heti, että ja me ei jää yhtään, emme lähdimme heti perään. Joo. Niin, kun sieltä tuli, venäläiset tuli silloin, kun sieltä kerran lähdettiin. Joo, kyllä. Kyllä siellä jännittäviä paikkoja oli monta kertaa. Kyllä varmaan. Tuossa vielä palaa siihen, kun sä olit tuolla ruotsalaisella alueella ja täällä, niin käytiinkö teillä kotona tarkastamassa varmaan? Niin täällä? Niin, varmaan. Joo, Niin, totta kai. varmaan. Kävi, joo, sehän nyt jäikin kokonaan pois jäänyt tämä justiin, kun täällä kävi Laihorinne ja minä olin tuolla, niin kuin vanhalla puolella asuttiin, niin siellä kammarissa ja velipoika oli lomalla, Paavo. Joo. Ja se pieni puita siinä huoneessa, puuhuoneella. Joo. Ja se manas niin helekkareen kovaa. Ja minä menen lasista kahtomaan. Niin siellä Laihorin poliisi ja ketä siinä, minä muista oliko siinä Surmahon Eino ja sieltä sitten tuo Sarvikankaalta se Aleksin poika ja ketä, en mä muista niitä niin tarkoin. Joo. Mutta, ja minä kuorin perunoita justiin siellä kammarissa. Joo. Minä sitten panin perunankuoreni pois ja mulla oli ovi säpissä, ettei sinne minä päästin sen auki ja menin kellariin. Ja mun emäntäni kun tuo kahtoon, se näki, että mies on kaun. Se puotti palton mulle kellariin ja
sehän tuli Laihorinen tupaan sitten ja Markus, kun Paavo, niin se oli sieltä tuonut sotasaalista venäläisen gramofoonin. Joo. Ja se soitteli sitä, ja manas, että hän luuli, että te tulitte sitä hakemaan. Joo. Niin Topi sanoi, että ei, mutta kun on ilmoitettu, että minä olen kotona. Joo. Niin, mutta sanoi, kyllä hän uskoo, että ei minä ole kotona. Minä kuulin kaikki Toivon puheet niin aivan selvästi. Ja ne ovet oli auki ja ne kulki vapaasti ja eihän se ymmärtänyt, että minä kotona olen. Joo. Ja no niin, ja vielä tapahtui yksi kerta. Se oli silloin, elää nyt. Se oli ensimmäisenä syksynä 1941. Kun minä olin yhdessä heinälaussa. Oli pantu etupuolelta kans kiinni heinät kattoa myöten, melkein kurkea myöten, ja takapuolelta oli ovi, sitten oikein tavallinen ovi. Mutta mehtä kasvoi sitten aivan laun seiniin asti. Joo, niin kuin se usein on niissä. Niin. Joo. Niin minä kuulin jotain semmoista hiljasta puheen sorinaa sieltä ja minä kuuntelin sitten. Niin jollain räipällä vejettiin näin laun seinää, että se näin läpsytteli. Että herätetään, että jos puhutaan liikasta kuuluu. Mutta minähän en liikahtanut. Ei, minä tunsin heti, että nyt on jotain tekeillä ja aamulla sitten isäntä tulee. No hei, minä en puhunut mitään. Hei, onko täällä ketään? Isäntä sanoi. No on täällä. Maanaas, että saatana kun kävivät yöllä ja kaikki patjapussitkin heillä käännettiin. Niin. No kyllä ne kävi täällä laullakin. Se oli siellä Purmolla vai missä se? Ei, tuossa Korvilla. Joo, just. Niin, siinä. Joo, kyllä se oli voi. Kun kaikki muistas, mitä on tapahtunut ja pahaa minä en tehnyt kenellekään, mutta itse sain monta kertaa juosta. Joo, kyllä se sellaista jännittävää, mutta kyllä se oli kovaa aikaa. Se oli kovaa. Joo. Ja se oli, minä ajattelin, kato kun multa lähti hiuksetkin päästä niin, että kun mä otin kiinni, niin se oli koura täynnä. Joo. Ja heti kun joudun kiinni, niin sen jälkeen ei ole tukka lähtenyt yhtään. Joo. Niin se lähti näin silloin. Joo, kyllä. Joo. Se oli jännää. Mutta olihan se, kyllä siinä voi. Kyllä minä monta kertaa, niin kuin puhun siinä jo tässä alkuun, että kun mä tulin Purmolta, niin yöllä suksessa tulin. En mä tiedä, onko puhunut tähän. Ei sitä. Niin tuossa puolivälissä tuolla Finvistin kohdalla. Minä istun suksiin päälle, kun ei ollut kuin suksen latu, oli semmoinen hevostietä, mutta ei ollut kuin suksen latu. Joo. Ja minä väsyin ja minä istun ja ajattelin, että kun olisi joku, joka nyt ampuisi minun tähän. Joo. Niin, minä olin niin väsyksissä, kerta kaikkiaan. Ja siitä ajattelin, siitä vielä 20 kilometriä hiihtää vielä kotiin. Taikka en mä kotiin tullut, mä menin sivukotiin täältä, mutta voi kyllä siinä niin paljon olisi vaan nuorempana pitänyt nämä kirjoittaa. Joo. Olisi pitänyt silloin pitää päiväkirjaa. Jo siinäpä, jospa sitä ymmärsi. Joo. Kyllä siellä varmaan monta kylmää sai, kun niissä lautoissa nukut, niin kyllä siellä oli totta yöt kai, kylmiä. Ja totta kai, sehän siellä on luonnollinen asia, että kylmään siinä sai. Joo. Ja kyllä se piti olla hyvä terveys, että kesti. Niin. Kesti sitä. Joo, kyllä. Niin, monikin tuumaa, että se oli semmoinen huvireissu, mutta kyllä siinä kaukana huvi oli. Joo. Varmaan helpompi oli olla siellä pioneerissa sitten. Totta kai. Sehän, kun mä joudun kiinni, niin kaikki, mutta putosi niin kuin kuorma selästä. Joo. Niin.
vaikka yhtään en tiennyt miten käy, mutta silloin kun menin nimismiehen kanssa, menimme ja Laihorinteen kanssa, niin nimismies mulle sanoi, kun Topi meni hakemaan jotain sieltä kotoa, niin ei pidä murehtia, ei tästä mitään tule. Näin sanoi nimismies ja kyllä se piti tuomittihan siitä 1,5 vuotta kuritushuonetta. Oliko se sotaoikeus, missä sun? Joo, oli Seinäjoella, oli sotaoikeus, ennen vietiin. No koheltiinko missään huonosti sitten? Ei. Joo. Ei yhtään. Ei mua koheltu missään. Joo. Ei, kyllä minä nautin aivan luottamuksen. Joo. Niin, kun en minä ollut karannut. No ei, joo. Mutta niin kun siellä minä puhun, että Keuruulla, kun se sanoi, että pitääkö panna vartiomiehen, minä sanon, herra Vääpäli, jos ei ole pakko lähteä ulos, mulla tämmöiset paikatut retuset vaatteet, että sinne kylälle. Niin. Jos ei ole pakko mennä, niin minä en lähde. Olkaa missä tahotta, sanoi Vääpäli. Eikä sen kovemmin mulle kyllä puhuttu mitään, että vartiomiestä. Joo, kyllä. Olihan minä Keuruulla jo sitten vartiossakin. Siinä kun piti olla arestivartiossa ja siinähän on vieläkin se Keuruulla se makasiini, semmoinen jyvämakasiini. Se on vieläkin siinä paikalla, jonka vieressä minäkin en tiedä mitä siellä sitten oli. Oliko siellä jyviä vai mitä, mutta vartiossa minä olen siinäkin ollut. Joo, silloin. Minä olin, mitähän minä olen kuukauden verran, olin Keuruulla ja sitten vietiin sinne Toijalaan Joo. ja sieltä sitten vietiin Karhumäkeen. Joo, kyllä. Joo, sun päällä. No niin, minä tässä nyt puhun yhden pienen jutun vielä, kun minä tulin kerran tuolta Pietasaaresta päin pyörällä, niin Kankkulan Matti ja Hespakan Kalle ne oli uitossa. Niin vastaan tuolla, ne oli likempänä Kolppia, minä muistan sitä mäkeä missä se oli. Ja minä tunsin Matin kävelystä heti ja minä vein lakin silmilleni ja polin kovan vauhin ja ei Matti tiennyt mitään, että siitä karkuri meni sivuun. Niin, eikö sä kasvattanut partaa vähän, että sulla oli... Niin, no mulla oli huuliparta. Se oli huuliparta, mulla oli, mutta oli mulla ensin alkuun silloin kesällä leukapartakin, mutta en uskaltanut lähteä sitten ruohtalaiseen leukapartaan, kun oli niin helvetin kova, niin että mä sen ajon pois, mutta huuliparta mulla oli sitten. Joo. Joo, ja niitä nyt oli semmosia, paljon jää pois tästä keskustelu, mutta jos joskus muistaa, täytyy uusia. Joo, ja tähän saa lisää pantua sitten. Niin. Tuliko se tuo, joo, että minä sieltä ajon sen pyörällä sinne Tyynelle? Ei sitä. Niin, tässä vielä yksi juttu, kun minä täältä lähdin kotoa. Emäntä oli sairaaksi, tuli hoitaja ja mun täytyi lähteä pois, kun mä olin kotona kerran ja ei kukaan saanut nähdä. Niin emäntä laittoi sitten sen palvelevien vasikoille juomista navettaan ja minä sillä aikana pyörän ja lähdin juoksujalkaan tuonne menemään ja se nyt oli syksy ja ajelin sitten siinä lakkisilmillä ja tulin tuohon Tuomaalan mutkaan, niin Surmahosta päin tuli myrskylyhyllä joku kävelle ja olisi pitänyt vastaan ajaa, mutta oli jäässä kumminkin jo se rapakuoppa, niin menin siitä yli sitten kävelle ja niin ajon Ähtävälle yöllä. Ja siellä tein lenkin sitten, ajoin sivuisen määränpäähän, mihin piti mennä ja sieltä kiersin renkaa, tulin ja menin kellarista keittiöön sitten sieltä luukun kautta ja niin vintilleen yöksi. Ja talonväki ei tiennyt yhtään mitään. Ennen kuin meni kauppaan aamulla, niin joku nainen oli sanonut, että siellä jopparia meni yöllä sinne päin, että hakivat jostain sieltä voita tai mitä.
Niin kun se tuli kaupasta, niin tuli vintille heti kahtomaan. Sanoi, hän arveli jo, että minun on siellä. Niin, ja tää mun piti siinä vielä toisen jutun. Mutta, ja menee pois. Onko se nyt? Joo. Niin, tässä tuli mieleeni vielä yksikin juttu tämä Pitkäjärvi Ilmari, joka oli täällä Korvella, sen pitkän vanhan Antin poika, minkä se otti sieltä Inasta, ja se oli lomalla. Niin me lähdimme sitten, oli sovittu, että mennään ongellen tuonne Teerijärvelle, tästä Purmolen päin tuolla, mikä on tässä välillä, kun Naarakselle mennään. Ja päivä ongittiin siellä ja paistettiin kaloja. Ja sitten poika lähti lomalta, minä olin ja näin, kun se lähti silloin aamulla sitten lomalta, ja niinhän se kävi, että poika pääsi lomalla ja vei pakettia linjaan jollenkin, niin tuli pommitus ja sille reissulle poika jäi. Ja on vieläkin, eikä ole löydetty. Joo. Eikö se äiti ollut niin siellä Inasta se Kallikkapaikan? Joo. Just, joo. Joo. Kun näitä tämmöisiä juttuja kun löytyisi paljon, kun muistas kaikki.